Siis me ollaan Kuusankoskitalolla nyt putsaamassa töherryksiä seinistä pois spreimaalia pesemässä Huitsin Nevadaan. Mistäs nämä töherrykset on ilmestynyt tänne Kuusankoskitalolle? Meillä on vankka epäilystekijöistä kyllä. Mutta tiistai-iltana ne kävi niitä sinne vääntämässä. Melko varmasti tiedetään, ketä ne on, mutta se, että saadaan todistettua tai vastuuseen siitä, niin se on kokonaan sitten toinen story. Muuten olisin jätkät ottanut niskasta kiinni ja mukaan pesemään. Mitä kautta te olette nyt tullut pesemään näitä, että mistä tämä ryhmä on saatu kasaan? Liikkeellehän se lähti Me on Kuusalta ryhmästä, jossa tämä kuva liikkui silloin keskiviikkona aamusta. Ja kun kovasti tietenkin kuusalaiset raivostuivat siitä ja hirveä mäkätys päällänsä, että kun pahuksen kakarat ja mitä nyt tuollaista tekemään ja rumaa ja sotkea ja niin edespäin. Ja joku pässinpää siellä, anteeksi, ei pässinpää, joku äärimmäisen kekseliäs yksilö totesi siellä, että jos kerran teet niin hirveästi ottaa päähän, niin peskää pois. Totesimme siihen, että niin pestäänkin. Mites tää on nyt mennyt tää päivä? Päälle 10 ihmistä ilmestyi ja herranjestas, tämähän näyttää niin kuin siltä, että tää homma on kasassa ihan kohta. Aivan järkyttävää. Ei tarvitse iltaan asti nimittäin seistä. Hyvin positiivinen yllätys. Se nyt on kiva sinänsä, että mitään 300 ihmistä ei tunne, koska ilmeisesti nyt niin kuin reilulla 10:lläkin on vaikeuksia mahtuu rinnakkaan tuohon seinään inkuttaa. Mutta siis hyvillä aineilla aivan älyttömän nopeasti sujuu homma. Miten miltä sitten yleisesti olet näistä graffiteista, että pitäisikö nyt olla sallittuja sitten luvan kanssa kuitenkin? Että onko ne hienoja sitten, jos niihin käytetään aikaa? Silloin kun maalari tietää, mitä tekee ja oikeasti saa kaunista aikaiseksi, niin ne on ihania luvallisissa paikoissa nimenomaan. Mutta luvatta tehdyt ja rumat on hyvin, hyvin tuomittavia aina. Mutta tämä on, toisaalta se edustaa kaupunkikulttuuria tietyllä tavalla. Nuorison kapinaa ja kaikkea tällaista hauskaa, mutta siis millä tämänkin saisi kitkettyä on kokonaan. Ei sitä saada kitkettyä koskaan, mutta ne pitäisi pistää maalir kouluun perhana.